خلاص بكي داشم جبير نبو سيبان جبير نبو روبوسكي إردوغان شورتا أوميا بهمستيان kurdeja ja armenialaisia ja monia muita. Erdogan laitettaa vankilaan mielipiteen vuoksi ja vaikenee armenialaisten kansanmurhasta ja on tehnyt siitä rangaistavan teon. Erdogan rikkoo myöskin ihmisoikeuksia, kuten Turkin hallitus. Nämä ovat tänään täällä Brandenburgin portilla keskeisiä viestejä, kun tänne on kokoontunut tuhansia Saksan kurdeja ja armenialaisia osoittamaan mieltään tänään Berliinissä vierailevaa Turkin pääministeriä Erdogania vastaan. Genel başkanı Süleyman Gürcan'ı alkışlarınızla davet ediyorum. Olarak, Ezidiler olarak, Almanlar olarak, Dersimler olarak onu burada dar edeceğiz. Ve diyoruz ki sağ olsun faşizm, yaşasın halkların kardeşliği. Kar olsun faşizm, yaşasın halkların kardeşliği. Faşizme karşı, omuz omuza. Faşizme karşı, omuz omuza. Faşizme karşı. Yastasi kokoontuneiden mielenosoittajien vaatimuksesta Erdoganille on vapauttaa maan vankiloissa olevat mielipidevangit, heidän joukossaan 70 toimittajaa. Kelepçeli eller, haykırıyor dilleri.